Hei! Isketutkimukseen liittyen sinulle toimitetaan kotiin seuraava paketti. Paketti sisältää ActivePal-aktiivisuusmittarin. Tarkista, että mittarin vihreä valo vilkkuu, silloin se on aktivoitu. Lisäksi paketissa on kosteussuojana valkoinen kumimainen suoja tai nitrilihanskan sormenpäitä. Voit valita kumpaa käyttää, kumpi tuntuu itselle mielekkäämmältä. Lisäksi paketissa on useampi haavasuoja. Haavasuojan tarkoituksena on pitää ActivePal-mittaria paikallaan mittausten ajan. Ennen mittauksen aloittamista laita kosteussuojahuppu mittarin päälle, joko valkoinen kumimainen huppu tai sininen nitrilihanskan sormenpäästä tehty versio. Saat itse valita kumpaa käytät. Rullaa huppu auki. Jonka jälkeen rullaa takaisinpäin siten, että saadaan ylimääräinen ActivePal-mittarin päälle. Tämän jälkeen kiinnitä ActivePal-mittari haavasuojakalvoon. Repäise haavasuojakalvosta ensin isompi suojakalvo pois. Ja sijoita ActivePal-mittari siten, että rullattu puoli tulee alaspäin ja mittari laitetaan keskelle haavasuojakalvoa. Ja oranssi pinta jäi liimapintaa vasten. Tämän jälkeen voit poistaa toisen suojakalvon. Seuraavaksi haavasuojakalvo ja ActivePal-mittari asennetaan reiteen. Ota haavasuoja sekä ActivePal-mittari käteen ja sijoita se siten reiden keskiosaan, että oranssi pinta näkyy ActivePal-mittarista. Tämän jälkeen painele liimapinta tiiviiksi. Ja poista päällimmäinen suojakalvo. Taputtele vielä haavasuojaa, että liima tiivistyy hyvin. Nyt aktiivisuusmittari on asennettu oikeaan paikkaan. Pyöreä reuna osoittaa ylöspäin, oranssi pinta on näkyvissä kosteussuojapussin läpi. Kosteussuojan pussin ylimääräinen taitos on taitettu ylöspäin ja haavasuojakalvo on tiiviisti reittä vasten. Nyt ActivePal-mittari on valmis 9 päivän mittauksiin. Mikäli ihoa rupeaa kutittamaan mittausten aikana, voit poistaa haavasuojakalvon ja tuulettaa ihoa, pestä ihoa ja vaihtaa uuden haavasuojakalvon tilalle.